sitio, no, mä en ole meteillä. Va, hei, te reportaasi. Ne vaan paanotella takaisin valmis. Pohja Eestis. Metsmaasikat. Siellä on, mä tiedän, velukoha. Lähme Petsmaasikkalle. Mitä syöt? Maltsa. En maksa tätä. Vegani. Syöra. Ketchupit. Ei ole vielä. Hellu jää. Piho jää. Näri siis tunnet maitsen. Pink on ikka väga õiges kohas, et vaadet nautida. Aga kui nüüd alla vaadata... Ühesõnaga, kaua võib kukkuda.